Elämässä muutos on pysyvää. Meidän elämässä se ei ole ollut yksinkertaista. Olemme muokanneet sitä unelmiemme ja haaveittemme mukaiseksi. Nyt se tuo tyytyväisyyden ja tarkoituksen tähän hetkeen. Saamme löytää itsestämme ja toisistamme jatkuvasti uusia puolia, joista kaikki eivät ole helppoja eikä selkeitä, mutta niiden antamat haasteet tuovat jotain uutta, joka antaa oman värinsä tähän elämänvaiheeseen. Jatkuvasti on kysyttävä itseltä ja toisiltamme, kuka minä nyt olen, kuka sinä olet. Ja yhteiset keskustelut aamu- ja iltapalapöydässä antavat sisältöä aloittaa jokainen uusi päivä virren sanoin. Joka aamu on armouus. Miksi siis huolta kantaa? Hej! Vad roligt att du är här och lyssnar på Heims seniorpodd. Vi kommer att prata om Heims verksamhet här i Karleby, möta intressanta personer, diskutera livet och hur är att åldras. Den här podden riktar sig till seniorer men också till dig som gillar trevliga historier. Vi är Ida och Andreas från Studio Frekvens och vi kommer att fungera som värdar för den här podden. Idag ska vi prata om hur det känns att bli pensionär och hur man kan förbereda sig både mentalt och praktiskt inför pensionen. Med oss har vi Leena Harjunpää och Martti Nykänen. Det här avsnittet kommer också främst att gå på finska. Tervetuloa Leena ja Martti. Tänään puhutaan teidän kanssa eläkkeelle jäämisestä ja siitä, miten siihen voi valmistautua henkisesti ja fyysisesti. Teidät tunnetaan monesta asiasta. Olette molemmat pappeja ja Suomen pienimmän kirkon rakentajia Ylisokojalla. Matti, sä oot myös tuorein vanha Kalle ja ollaan ymmärretty, että te olette monessa mukana. Miten itse esittelisitte itsenne? Niin, olen Leena. Ja suurin kysymys tänä päivänä on oikeastaan se, kuka minä olen. Mutta nimeni tiedän, että se on pysynyt samana. Olen tehnyt elämäni töitä, mutta myös nuoresta asti matkustelin hyvin paljon. Mutta kun työelämä vei mukanansa, matkustelu jäi. Ja nyt olen taas uudessa tilanteessa. Nyt saan mielinmäärin matkustella, mutta siitä varmasti tuonempana. Olen koulutukseltani ensimmäiseltä ammatilta nuorison ohjaaja, kirkon nuorison ohjaaja. Mutta sitten opiskelin myös papiksi. Martin kanssa ollaan kurssitovereita ja rakkaus puhkesi siellä tiedekunnan käytävillä. Mutta sitten totesimme, että 2 pappia on liikaa ja lähdin suuntautumaan terapiapuolelle ja käynyt erilaisia terapiakoulutuksia ja sitten päädyin perheneuvojaksi, eli kirkon perheneuvojaksi. Ja kun muutimme tänne Kokkolaan, niin ajattelin, että en halua olla kenenkään työnantajan alaisena, vaan tulin itseni johtajaksi, eli perustin firman. Okei. Vuonna 2009. Okei. Ja sitä teen edelleen. Ja minkälaisia palveluita sun yritys tarjoaa? Tai se on meidän yhteinen, meillä on osakeyhtiö. Lähinnä työnohjausta, koulutusta, konsultaatiota ja sitten olen ottanut vastaan yksilöasiakkaita. Hyvin paljon pariskuntia, mutta myös mä oon erikoistunut äiti- ja tytärsuhteisiin sekä miniä- ja anoppisuhteisiin. Okei. Mä oon kiehtonut aina tämmöiset vähän vähemmän esillä olleet aiheet ja on kiertänyt ympäri Keski-Pohjanmaata hyvin paljon naisten päivillä ja puhunut näistä asioista. Okei. Martti. Joo, minä olen Martti, 65-vuotias miehen köriläs ja vuoden vanha eläkeläinen. Ihan tuore. Aivan tuore. Tuore juuri
laitokselta tullut. Ja no tosiaan niin eläkeläisenä olen lopettanut papin työt, en kasta, enkä vihi, enkä siunaa, enkä pidä semmoisia julkisia Jumalan palveluksia. Pappeushan säilyy kyllä, mutta olen ajatellut, että 39 vuotta yhden miehen osalta niin kuin riittää niitä tehtäviä. Rakkaus syntyi 42 vuotta sitten, mutta ajattelen, siis Leenaan, mutta ajattelen, että se on syvempää tänä päivänä kuin silloin. Olet myös työnohjaaja. Kyllä. No nyt on pakko kysyä päivän teemaan liittyen, että miltä teistä tuntuu nyt olla eläkkeellä? Vapauttavaa. Almanakka on edelleen liian täynnä. Mutta olemme menossa kohti kieltäytymisiä. Ja vapauttavaa tietysti siinä mielessä, että kun työn kuvioissa itselläni 3 eri seurakunnassa, niin aina toiset täytti allakkaa. Sinun täytyy mennä sinne ja sinne, silloin ja silloin. Nyt saa itse täyttää. Sekin vaatii opettelua. Ja kun on riippuvainen asioista, niin mehän tiedetään, että riippuvaisuuksista on vaikea päästä eroon. Ja me ollaan oltu ihan näin julkisesti tunnustautuvia työnarkomaaneja. Minulla oli kellarissani tuossa Pitkän Sillankadun kodin kellarissa 144 kansiota, mappia, puheita, saarnoja, jotka olin kirjoittanut ja mä oon ne repinyt ja hävittänyt kaikki. Ahaa. Asiat täytyy jättää taakse ja asioista pitää luopua ja niitä ei olisi Erkkikään lukenut, kun en minäkään niitä halunnut enää lukea. Ja tosiaan mä oon 7 vuotta yrittänyt lopettaa töitä, eli jäin 63-vuotiaana virallisesti eläkkeen saajaksi ja nyt täytän ensi kuussa 70 ja vielä mennään. Mutta on lopettanut eläkeläisenä asiakkaiden vastaanoton, työnohjaukset, mutta me Martin kanssa yhdessä koulutetaan ja pidetään työyhteisöissä konsultaatiota. Kun joku kysyy, että voisiko tulla työyhteisöön työnohjaajaksi, mä sanon, että mä en tee enää työnohjausta ja sitten mä huomaan, mutta me voitaisiin Martin kanssa tulla konsultoimaan. Se on lyhyempi kestoista ja ei sido itseänsä sillä tavalla. Mutta mä ajattelen se, että niinku, eikö sanota, että työ on kuitenkin niinku elämän suola, että miksi niinku, jos siitä tykkää ja haluaa tehdä, niin miksi ei voisi jopa eläkkeellä niinku tehdä työtäkin. Toisaalta mä koen niin, että se on myös niiden työtovereiden, jotka jäi sinne työyhteisöön tekemään heidän kunnioitusta, että mä en ole niin kuin heidän reviirillään enää. Ja toisaalta sitten on niin kuin asioihin kuitenkin väsyy silleen ja vanhemmiten väsyy vielä enemmän. Niin sitten jos olisi siinä eräällä tavalla toimitusten ja saarnojen ja puheiden semmoisessa rumbassa, niin sitä ei jaksaisi. Mähän en ole koskaan ollut seurakunnassa pastorina, mutta Kotkassa toimin 10 vuotta perheasianeuvottelukeskuksen johtajana, joka on kirkon virka, mutta olin siis pariskuntien apuna heidän elämänsä varrella. Mutta mä oon keikkapappi. Mä oon freelancer-pappi ja Martti ei yhtään tykkää, kun mä sanon, että mä oon keikkapappi. Mä sanon, että joka ammatissa ihmiset tekee keikkaa. Miksi mäkin voi tehdä? Ja mä oon ollut esimerkiksi viimeiset 3 kesää Kokkolan suomalaisen seurakunnan kesäpappina. Okei. Ja teen sekä vapaaehtoisesti että seurakunnan pyytöstä töitä. Ja se, että Martti, mä kuulen joskus, kun Marttia on pyydetty tekemään toimitusta, niin kun hän sanoo aivan upeasti, että hän ei tee. Mutta hänpäs kysyy tuolta vaimolta. Osittain tämä Leenan tilanne johtuu myös siitä, että Leena on täältä kotoisin ja hänellä on paljon sukulaisia ja ystäviä. Ja minä taas olen kotoisin Kaakkois-Suomesta ja
mua ei kukaan tunne täällä. Niin, tai niin paljon kuin ehkä siellä. No me ollaan tutkittu teitä vähän mediassa ja sieltä nousi esiin teille 3 tärkeää asiaa eläkkeelle jäämisessä. 1 oli aineellisen omistuksen vähentäminen, sitten matkustelu numerona 2 ja sitten 3 muiden sparraaminen ja tukeminen työelämän jälkeiseen aikaan. Ja me ajateltiin, että tämä jakso voisi rakentua näiden 3 teeman ympärille, jos se on teille ok. Kyllä. Me ajateltiin aloittaa matkustelusta. Te olette nyt syksyllä, jos ollaan ymmärretty oikein, niin käyneet tämmöisellä seniori-interrailillä. Kyllä. Ja sitten taas nyt kohta lähdössä reissuun. Roomaan lähdetään jouluksi ja viettämään mun 70-vuotispäiviä. Ihanaa. Tutustumaan etruskien kaupunkiin ja etruskien taiteeseen, joka on mulle hyvin läheinen. Kun Leena täyttää 70, niin hän ei halua viettää juhlia eikä halua sille aineellista lahjaa, niin ajattelin, että vuoden sisällä 70 ulkomaanmatkapäivää. Hyvä lahja. Ja viime vuodenvaihteessa me oltiin kuukausi Israelissa reppureissulla. Ja vaikka hän sanoi, että ei mitään aineellista lahjaa, mutta kyllähän 70 ulkomaanmatkapäivää vuodessa on ihan tarpeeksi aineellista myös. Aika kiva lahja, täytyy sanoa. Tästä interrailista niin haluttiin kysyä, että kun tämä ehkä yhdistetään niin kuin perinteisesti tämmöiseen aika seikkailuhenkiseen matkustamiseen. Onko se teidän mielestä näin vai sopiiko interrail kaikille? Ei. Kumpaa vastasit se? Ei sovi kaikille. Joo, miksei? Se vaatii paljon. Eli minä, joka tein koko oikeastaan matkan yhdessä Martin avustuksella, suunnittelun koko Euroopan kiertuisen juna-aikataulut, majoitusten varaaminen, kaikki etukäteen liput ostettiin erilaisiin linnoihin ja kartanoihin ja kohteisiin. Käyttämään nykyään Interrail-appia, joka tapahtuu vain kännykän kautta. Mä oon 70-luvulla ollut jo 2 kertaa Interrailillä. Silloin oli paperinen, johon kirjoitettiin aina mistä maasta matkustan ja oli nuori. Eli sen takia. Eli se vaatii, koska se vaatii meiltä, jotka osataan kumminkin jo kännykkää ja asioita käyttää, niin aika paljon. Ja kun tuli sitten junassa konduktööri ja muu, niin se täytyy osata hakea ja kun päivät laskettiin, sehän on ihan erilainen systeemi kuin silloin nuoren. Toisaalta jos ajattelee, että Leena oli ja on ollut jo nuoresta tämmöinen seikkailija, niin mä oon vähän semmoinen toisaalta niin kuin sulaudun siihen joukkoon. En koe itseäni seikkailijaksi, mutta hänen kanssa on mukava tehdä näitä reissuja ja täytyy, jos tilanteet muuttuu, niin täytyy olla valmis sitten tekemään, niin kuin sulautumaan ja sopeutumaan siihen. Tällä matkalla, tällä Euroopan matkalla, niin 1 yö nukuttiin rautatieaseman rautatuoleilla siinä ulkosalla. Onneksi oli 20 astetta lämmintä, että ei ollut silleen pieni rautatieasema, jonka palveluihin kuului WC, mutta asema oli mennyt kiinni, kun tulimme sinne. Italian ja Ranskan rajalla. Ja sinne sitten vaan pitkäkseen ja vuorotellen valvomaan ja nukkumaan. Mehän oltiin matkalla 2 lohtojalaisen Eija ja Kyösti Jukkolan kanssa. Okay. Eli meitä oli 4 ja se on musta tuommoisella matkalla, niin se tuo turvaa. Sitten se on myös taloudellisesti ehkä halvempaa, kun oltiin paljon apartamentoissa ja Airbnb-asunnoissa. Voi jakaa sen sitten ja tehdä itse ruokaa. Kyllä. No mutta miksi te haluatte lähteä tuommoiselle interrailille? Miksei esimerkiksi pakettimatka? Interrail on kivaa, saa itse suunnitella, minne menee. Se siinä on, että sitten pakettimatkalla sä oot vähän sidottu.
Tai sidotumpi. Ja mä en oikein sietäisi, kun on elämänsä ollut ihmisten kanssa, niin mä en sietäisi siellä pakettimatkalla niitä muita matkustajia. Anteeksi nyt vaan. Mä oon myös 10 vuoden aikana ollut Israelissa matkaoppaana nuorena ja oikeastaan omat opiskelurahani tienasin. Että puhun hebreaa sillä lailla, että pärjään sillä ja niin kuin moni kysyy, että enkö mä vois vetää tai on kysynyt matkoja, niin meillä on paras ja turvallisin ryhmä. Minä olen opas ja Martti on ryhmä. Näin juuri. Mutta sitten semmoisiin tärkeimpiin kohteisiin, niin me ilman muuta mennään, missä me halutaan opastettuja. Nyt kun me mennään sinne Etruskien kaupunkiin, se on noin 100 kilometriä Roomasta, niin siellä luolastossa nehän oli etruskit kansa, joka ennen italialaisia muutti maahan vuosituhansia sitten ja rakensi luolastoihin asuntoja. Ja heidän taide on aivan upeata. Roomassa on iso etruskien museo ja olen valinnut sen syntymäpäivän huippukohdaksi. Eli vietämme siellä päivän. Martti ei ole käynyt, mä olen käynyt siellä ennenkin. Nyt sä viet Martin sinne. Kyllä. Eläkeläiset menee museoon. Joo. No miksi te haluatte matkustaa ja mitä te haluatte, minkälaisia kokemuksia te haette teidän matkoilta? Ihmisten kohtaamisia. Mehän ollaan pietty näitä nojatuolimatkoja tältä meidän Israelin matkalta 3 eri paikassa. Kokkolan seurakunnassa, Kokkolan kirjastossa ja Lohtajan kirjastossa. Ja me halutaan julistaa ehkä myös tämän kautta sitä, että tämmöisillä me kohdataan ihmiset paljon lähemmin. Voi niitä keskusteluja junassa ja mehän oltiin muun muassa Negeven erämaassa beduinien yhteisössä asuttiin ja ei semmoista jollain isossa turistiryhmässä koe ja todella, että sä oot siellä ihmisten keskellä anonyyminä, ei missään papin roolissa, ei terapeuttina, vaikka ihmiset haistaa kyllä se jotenkin, kun ne rupeaa meille puhumaan aina. Ja sitten näillä matkoilla niin kohtaa erilaisia ihmisiä. Ja kohtaa semmoisen, niin kuin ajattelen sitä, että niin kuin, jos istutaan pöydässä, isäntäpari istuu siinä vastapäätä, niin me ollaan kuitenkin niin kuin ihmisiä. Me olemme ne silleen, meillä on samanlaisia ehkä kysymyksiä ja kiinnostuksen kohteita ja syvenee se ymmärrys elämästä itsellään. Että se matka ulkomaille on myös matka itseensä. Varsinkin Israelin matka meillä oli ja siitä muodostui vielä syvemmin tämmöisen ihmisyyden kokeminen. Me oltiin beduinien kanssa, me oltiin arabien kanssa, me oltiin juutalaisten kanssa, me ollaan druusien kanssa. Haifassahan on siellä Karmelvuorella näitä druusiyhteisöjä. Ja silloin jotenkin se kokemus siitä ihmisyydestä, että me ollaan tässä maailmassa. Riippumatta uskonnosta, kielestä, kulttuurista, me voidaan kohdata. Nyt jos me oltaisiin ryhmämatkalla, mehän siellä olisi vaan näitä suomalaisia. Mutta ymmärrätte varmasti. Kyllä, ehdottomasti. Mitä tarkoittaa. No mennäänkö sitten toiseen teemaan, eli aineellisen omistuksen vähentämiseen. Te olette elämänne aikana keränneet paljon antiikkia ja rakentaneet ja kunnostaneet vanhan pohjalaistalon Sokojalla. Ja sitten kesällä te järjestitte huutokaupan ja nyt teidän talo on myynnissä. Miltä tuntuu luopua elämän aikana kertyneestä omaisuudesta? Varmasti paljon tunnearvoa tällä omaisuudella on ollut, niin miltä se tuntuu? No, tietysti se on niin, että osittain se on, luopuminen on aina vaikeaa, mutta sitten toisaalta ajattelee, että se on nyt niin kuin ajankohtaista ja kyllä tähän ikään on jo tajunnut, että mitään ei täältä saa mukaansa. Mutta että mitä ilman ei tule toimeen tässä, niin tietysti semmoinen jää niin kuin itselleen, mutta semmoisesta ylimääräisestä, turhasta haluaa silleen luopua. Mä mietin
mulla on aika paljon, tai meillä on paljon teologista kirjallisuutta ja se on semmoista, mistä nyt on aika luopua, että kun ne omat saarnat jo hävitti, niin nyt voi. Ja mulla oli läksiäisissäkin, tai läksiäisviikoilla seurakunnassa ne oli pöytä, mistä sai ottaa kirjoja ja nyt pitäisi löytää joku toinen kanava, minne laittaa ylimääräisiä kirjoja. Ehkä kun menee vierailulle jonkun luokse, niin tässä olisi kirjapussi teille. Ja kyllähän se niin on, että elämän kiertokulku on, joka tietenkin tuntuu välillä kipeälle, mutta nyt me ollaan päästy jo aika pitkälle siinä, että sä ensiksi keräät. Esimerkiksi mä oon tuolifriikki, mä oon kustavilaistuoli ja mulla on tatuointikin toisessa jalassa, jossa on kustavilaistuoli. Eli se on ollut aikaa. Se oli nautittavaa istua huutokaupoissa, kuunnella Raul Pohjoisen ääntä ja Ruotsi ja Suomi soljun niin ihanasti. Ja sitten se vaan tuli näin, että ihanaa, me ollaan nautittu tästä. Eli se, että ottaa niin tämmöinen päivästä kiinni, mitä meidän kirkonkellossakin, carpe diem. Eli tartu hetkeen. Me ollaan tartuttu siihen hetkeen, kun me ollaan omistettu ja mehän tuossa terassitalolla omistettiin siellä ylhäällä se iso hulppea asunto, missä oli 34 kattoterassia. Siitähän terassitalo on saanut nimensäkin. Ja ostettiin 3. kerroksesta puolet pienempi asunto, joka on meidän nyt viimeinen asuinsija maan päällä. Ja sitten jos mä ajattelen sitä Ylisokojan taloa, niin joka siirrettiin ja rakennettiin ja koko se alue, niin mun elämähistoriaan aikaisemmin ei ole kuulunut mikään tämmöinen rakentaminen. Mä oon ollut ihan ensimmäistä kertaa elämässäni niin tämmöisessä prosessin mukana ja sen seuraaminen ja näkeminen ja siinä mukana oleminen on ollut silleen rikasta. Mutta sitten tämä ikäkysymys, että tuota pitäisi vähän laittaa ja tuota pitäisi laittaa ja onko taitoa ja onko sitten voimia ja jaksaako. Ja ehkä se on se isompi kysymys, että ehkä nyt on hyvä siirtää kapula nuoremmille. Mehän lopetettiin jo viime kesänä. Me ollaan vihitty ja kastettu siellä ja pietty kyläläisille adventtijuhlia ja muuta. Me lopetettiin se, että sekin oli aika voimakas prosessi. No ruveta kieltämään ihmisiltä, että me ei enää tehdä. Tai sanoa kyläläisille, että meillä ei pidetä adventtihartautta eikä kokoonnuta meidän tupaan. Mutta se oli osa sitä prosessia, sitä luopumista. Ja nyt ollaan myyty paljon, mutta meillähän jää sinne aikamoinen kumminkin tavaramäärä. Ne on niin isoja, ettei niitä kukaan saa kaupunkiasuntoihin. Ja samaten... Ovesta. Niin. Ei, sekin on ihan totta. Samaten, että kun me entisöimme tai remontoimme ton meidän nykyisen asunnon, niin se on täysin invamitoitettu. Me ollaan suunniteltu se niin, että jos toinen joutuu pyörätuoliin tai jos jää yksin, niin kuin sekin on mahdollista, ei tarvitse lähteä mihinkään. Ja sitten se pani tekemään tavaroiden hävittämistä. Eihän sinne sopinut meidän yläkerran huonekalu. Onko joku tietty tavara tai joku konkreettinen esimerkki, että mikä on ollut semmoinen erityisen vaikea luopua? Taulut. Ne, jotka osti meidän yläkerran asunnon, niin sanoi, että he nyppi sieltä 125 naulaa seinistä. Okay. Eli se oli meidän taulujen määrä ja olisiko meillä nyt joku 5-60 taulua tuossa? 50 minulla. Eli niistä luopuminen lahjoitettu, myyty, mutta se oli ikävä. Ja Martille on kirjat. Ja ne on molemmat aika semmoisia lajeja, että niitä kyllä, kun niitähän keräillään, että niitä ei vaan niin kuin kerralla osteta isoa pompsia, vaan yleensä niitä tulee elämän mittaan niin kuin eri tilanteissa. Hankitaan sellaista ja sellaista taidetta ja tämmöisiä kirjoja. Niin samoin astiat. Meillä on nyt, niin kuin mä oon niin pieni, niin meillä on suunniteltu keittiökalusto esimerkiksi, että mä yletyn juuri siihen hyllyyn, joka on tiskipöydän päällä. Ja siellä on vaan astioita, jota me tarvitaan.
Me ei olla valmistauduttu isoihin juhliin tai vierailuihin. Nyt tulee yksi mun naisystävät entisestä elämästä. Mä oon harrastanut keramiikkaa ja muu, niin mä oon kutsunut. Niin mä oon sanonut, että ottakaa omat mukinne mukaan. Persoonallinen kutsu. No, miksi te niinku kehottaisitte muitakin vähentämään sitä aineellista omistusta? Mitä se teille niinku antaa? Niin, jos ajattelee, tässä on kuitenkin silleen, että elämänkokemusta ja on nähnyt niitä tilanteita, joissa ihmiset on sitten toisaalta niin kuin liian myöhään ruvenneet sitten vähentämään. Tai sitten niin, että he ovat jo poissa ja sitten perikunta riitelee siitä, mitä on, koska siinä ei ole kysymys tavarasta, vaan enemmän tunteista ja niistä tunnesiteistä, joita on siihen pois nukkuneeseen omaiseen ollut. Ja mä ajattelen, että tämä on toisaalta semmoista sillä tavoin niin kuin kokemuksen mukanaan tuomaa viisautta, vaikka se ei se helppoa ole, mutta niin kuin hyvää niin kuin näkemystä nyt tässä vaiheessa elämää. Meidän poika, muuten meillä on 2 lasta ja 2 lastenlasta. Meidän Juholla on tänään syntymäpäivä. Ai jaa. Hän täyttää 40. Okei. Ja sä täytät 70. Joo, kyllä. Siitä voi laskea, minkä Joo. ikäisenä sain ensimmäisen lapsen, kun piti matkustella. 25. Joo. Kyllä. Piti matkustella niin paljon, ettei kerennyt ajatella miehiä eikä lapsia. Niin Juho varsinkin on aina sanonut, että voi mihin me joudutaan tuon tavaramäärän kanssa, kun teistä aika jättää. Ja tämä on ollut yksi kimmoke se, että me käydään papereita läpi. Mitä lasten ei tarvitse käydä, kun meistä aika jättää. Mun vanhempani kuolivat tässä 10 vuoden sisällä tässä Kokkolassa asuvat siskoni kanssa. Ensiksi isompi asunto, he muutti pienempään, käytiin läpi ja siellä oli tavara ja kaikki paperit, jotka oli ylälaatikoissa siellä ja käytiin joka ainoa paperi. Se oli aivan uskomatonta. Se antoi myös semmoisen, niin kuin Martti sanoi, että kokemusta tullut, mutta ihan lähiomaiselta, että nyt täytyy tehdä. Ja sitten kun he muutti palvelutaloon, se oli jo helppoa. Kyllä. Me oltiin 2 kertaa jo tehty semmoinen perkaus. Joo. Ja isä itku silmässä vieressä. Minä vielä tarvin tuota puvun takkia. Mä sanoin, että sinä et tarvi sitä. Sulla on yksi hyvä puku ja se riittää sun loppuelämään. Ja tiedät, että se ei ole niin helppoa, kun sä joudut käydä tätä. Ollaan kiinni jossain. Ja mun pitikin sanoa, että tuo aika hieno perintö niin kuin jälkikasvulle, että ei jätetä niin isoa suoraan sanottuna taakkaa sitten heille. Joo, että ja tästä ollaan kyllä puhuttu ihan julkisesti ja paljonkin eri tilanteissa, että kun vanhukset tulee siihen ikään, että on asunut omakotitalossa ja sitten siirrytään palvelutaloon tai muuhun. Se on katastrofi jälkipolvelle. Pitäisi lailla kieltää. Että. Niin ja tosi niin kuin epäitsekästä tehdä se semmoisessa vaiheessa se siirto, kun vielä itse niin kuin jaksaa sen tehdä. Joo, ja koska se on aika kova prosessi, ihan jo fyysisesti. Kyllä. Me puhuttiin jo tästä vähän, mutta te olette nyt muuttanut pienempään asuntoon, niin voitteko vielä kertoa, että millä tavalla, minkä kokoinen asunto teillä on nyt ja miten te olette niin kuin siellä ihan, miten te asutte tällä hetkellä? No se on semmoinen 58 neliöä, 2 huonetta ja keittiö. Ja se on kuitenkin sillä tavoin, me muutettiin se huonejärjestys siellä, vaihdettiin keittiö toisesta huoneesta toiseen. Kiitos hyvien rakentajien ja remontin tekijöiden. Ja että siinä on semmoinen, molemmille piti olla kuitenkin oma tila työskentelyyn, siis tietokoneelle ja näin. Ja se, että kun tulee ärsytys päälle, että toinen on liian lähellä ja haluaa hajurakoa, niin on kauhean tärkeää. Mä oon aina pariskunnillekin sanonut, että ei tarvi olla vaan se olohuoneen sohva, johon suutuspäissään mennään, vaan
oma paikka, johon sanoin, että hei, voisit sä mennä nyt nukkumaan tonne. Me rakennettiin 90-luvulla sinne Pyhtäälle omakotitalo keskelle metsää ja ihmiset ihmetteli, kun meillä oli 5 makuuhuonetta ja meillä oli 2 lasta ja tiedettiin, että enempää ei tule. Mitä te teette 5 makuuhuoneella? Ja se oli meille aivan selvä. Lapsille oli omat huoneet ja meillä molemmilla oli omat huoneet. Ja sitten meillä oli 1 vihellyshuone. Mahtavaa. Ai niin, mä en äsken muuten muistanutkaan, että olihan mä silloinkin mukana, kun me rakennettiin se omakotitalo sinne Pyhtäälle. Niin, että se ei ollut ensimmäinen kerta siellä. Mutta mä olin vaan siinäkin silleen mukana, että katsomassa kun se vaan nousi. Ehkä tein silloin, olin aika paljon työelämässä kiinni ja se vei mun ajan. Ja mä olen rakennusperheestä. Isäni oli kirvesmies, 3 veljeä isäni kanssa. Heillä oli rakennusfirma ja siskoni on 30 vuotta ollut kiinteistövälittäjänä täällä Kokkolassa. Ja se rakentaminen on niinkö, mä teen meidän sukulehteen juuri juttua meidän perheestä, kun ollaan Helsingin halsualaisia, niin me laskettiin siskoni kanssa, että kun meillä lähti virtaus sitten Nurmijärvelle täältä, niin mun veljet ja isä rakensi yli 10 taloa siellä, itselle vaan. Meillä on ollut sellainen tapa, että isä rakensi talon ja äiti sanoi, että nyt iso olohuone ja lapsia väheni. Hän haluakin pienen olohuoneen, sitten se myytiin ja rakennettiin uusi ja isällä oli periaate, että hänen pitää kuulla kahville kutsu, kun äiti rappusilta huutaa. Niin tontti piti olla sen verran lähellä. Okei. Niin tämä on mulle niinkö tämmöistä ja Martti on kaupungin. Joo, että me ollaan asuttu vain vuokra-asunnoissa kerrostalossa. Joo. Sitten meillähän on, eli se suunnittelu ja kaikki tämä, niin se on mulla verissä, koska meillä perheenä suunniteltiin ja sai miettiä, mihin mä haluan huoneen. Ja meillä on ihan yksi semmoinen, että meillä on invamitoitus. Mitä se tarkoittaa invamitoitus? Meillä on liukuovet, meillä ei ole kynnyksiä, me ollaan suurennettu 40-luvun talon vessaa, kiviseinää hakattu, siellä on suihku, johon pääsee pyörätuolilla, suihkutuolilla ja kaikki on otettu huomioon ja samaten tämä korkeudet ja muut ja materiaalit ja meillä ei ole yhtään kaakelia. Okei, miksei? Sen takia, että mä en putsaa yhtään kaakelisaumaa. Mitä teillä sitten on? Meillä on keittiössä laminaatista tehty sananlaskujen kirjasta otettu isot kopiot ja se on niin kuin sen tiskipöydän ja kaapiston välillä. Aamun Salo tekee meillä sitä, jos pieni mainos tässä. Okei, joo. Ja vessassa meillä on muovimatot, jotka oli 70-luvulla, eli ne on tänä päivänä kehittynyt niin hyvin. Ei tarvi lattialämmitystä, ei tarvi vesieristystä ja ne osataan liimata jo niin hyvin, että ne on helppo pitää puhtaana. Oletteko te itse niin kuin keksinyt nämä ratkaisut vai miten? Ne on tullut matkan varrella. Niin tietysti siinä on rakennusfirman ihmiset ja rautakauppojen ihmiset auttanut, mutta itse ollaan sitten tehty päätökset. Ja veljet ja siskoni, niin, jotka on koko ajan ollut. Muun muassa jos semmoinen pieni, kun meillä on smyykit, niin kuin täälläkin on leveät nämä. Niin joo. Ensimmäiseen sinne yläkertaan, niin me putsattiin ne smyykit, ne oli halkeiluja, tiedättekö sillä ja laitettiin uusi sitten pinnote. Ja no sitten me muutettiin siihen 3. kerrokseen, siellä oli aivan järkyttävät ne smyykit. Ja mä sanon, että tämä on viimeinen kerta, kun mä kosken näihin smyykkeihin. Meillä on hautaus tuolta kiviveistämöltä graniittilevyt laitettu siihen. Okei. Kenenkään ei tarvi meidän jälkeen koskea smyykkeihin. Pyytää pölyt pois niistä ja ne on silleen kiinnitetty, että ne on siinä. Ja mä yritin ehdottaa sitten, kun siskoni kanssa laitettiin meille esimerkiksi, meillä ei ole verhoja, meillä on vaan pimennysrullaverhot, jotka siskoni kanssa on leikattu
oikein, niin mä sanoin, että hei, tähän voisi sitten, kun me kuollaan, niin tästä saisi hautakiven, että voisikohan siihen heti hakkauttaa, niin kuin tämä meidän siskoni suuttu, että hiljaa, mitä sä puhut. Mä sanoin, ei, kun mä oon ihan tosissani, että pappien huumoria. Mutta sitä mä niin kuin jotenkin ajattelin, että te olette niin kuin teidän työssä ja niin kuin nähnyt paljon iloa ja surua, niin tämähän varmasti auttaa teitä tosi paljon tämmöisessä, että monet ihmiset ajattelee, että ne on niinku udödliga. Ne ei niinku kuolemattomia. Ne ei ajattele, että ne kuole koskaan. Ja tämä niinku, kuitenkin varmasti aika monta hautajaista sä oot pidännyt ja niinku, että se niinku auttaa tässä teidän niin kuin omassakin prosessissa ja te ymmärrätte, että niin kuin joku päivä tulee se niin kuin loppu ja se niin kuin pystyy olla noin, raaka on ehkä väärä sana, mutta se niin kuin, että realisti. Joo. Joo, tuo on kyllä ihan totta, mitä sanoit ja ajattelen silleen, että yksi semmoinen tämän kuvauksesi perusteella, niin me ollaan suunniteltu omat hautajaiset. Leenalla on just semmoiset, kun hän haluaa. Sinne ei tule paljon ketään. Mun kuolemalla ei juoda eikä syödä. Mutta mun kuolemalla, kerran vielä pojat, sit syödään. Ja se onkin poika, joka ne järjestää. Kun mä sanoin, että mä en järjestä. Varmaan täytyy rahaa vähän säästää. Joo. Sitten kun mehän käydään ja on käyty, niin lähes joka vuosi Jerusalemissa pyhiinvaelluksella ennen koronaa ja tämän jälkeenkin nyt. Ja aina sanottiin lapsille, että jos me kuollaan, koska meille on se, että me voidaan kuolla hetkessä. Ja se on arkielämää myös. Niin mä olen sanottu, että muistakaa sitten laittaa kuolin ilmoitukseen, että kuolivat Jerusalemissa. Niin meillä on semmoinenkin realismi, että jos voi tässä nyt kertoa, niin Leena tuhkataan ja tuhka sitten urna laitetaan tuonne Elisabetin hautausmaahan, mutta kun mä kuolen, niin sitten mut Matson kuskaa Pyhtäälle. Mä olin siellä 21 vuotta pappina, siihen 2 Matin väliin. Mä oon heidät siunannut. Martti kysyi silloin, kun lähdettiin, kun hän itsellensä hommasi sen hautapaikan, että hommaako hän minulle hautapaikan Pyhtäältä. Mä sanoin, no et todellakaan. Mulle riittää, että mä saan maata sun vieressä eläissä, että mun ei tarvi maata enää kuollessa. Mutta että me uskalletaan puhua ja yleensä meidän ystäväpiiri ja kaikki tietää, että kun me ollaan paikalla, niin yleensä puhutaan kuolemasta ja hauta. Että me halutaan pitää yllä, että se kuuluu tähän elämään. Se on myös luopumista ja kun Martti ensimmäisen kerran, meillä oli lapset pieniä, hän sanoi illalla, että voiko hänellä pistää tästä näin. Niin mä nousin ylös ja sanoin, että voi mitenhän se sun henkivakuutuksessa on. Ja seuraavana päivänä nostin sitä. Saako nauraa? Mä toivon, että ihmiset, ajatelkaa, mä oon ollut 10 vuotta palvelutalon johtajana, jossa oli kehitysvammaisia ja mielenterveysongelmaisia ja vanhuksia ja siellä kuoli vanhuksia paljon ja mä yritin saada aina, että niin vanhukset ja omaiset keskustelis kuolemasta. Vanhukset sanoo, että kun ei ne puhu meidän kanssa, kun ne sanoo vaan heille, että no et sinä nyt kuole. Ja he haluaisi puhua. Ja sitten mä puhuin ja laitoin ylös ja kun kuolema tuli, niin mulla oli tämä vanhuksen ja nykyään hän saa jo hautaustoimistosta. Se oli kauhean vaikeaa. Me ajatellaan monesti, että se on vanhukselle vaikeaa puhua, mutta se onkin nuoremmille vaikeampi puhua. Ja onhan tietysti työn myötä niin ollut niitä tilanteita ja ne on tosi hienoja, jossa omaiset seuraa vainajan toivomuksia. Tehdään sen mukaan, kun hän... Niin ne on kauhean jotenkin vapauttavia ja kauniita tilanteita. Et nyt tehdään niin just niin kuin hän halusi. Joo. Äitini sai pahan sydänkohtauksen, repes sydänlihas tuolta, mutta eli vielä 17 vuotta sen jälkeen. Ja sitten kun hän kerran, mä sanoin, että äiti, suunnitellaanko sun hautajaiset?
Ja mulla oli tietokone ja mä kirjoitin ja äiti kertoi pöydän kaikki koristelut ja ruuat ja sitten puhuttiin kantajista. Niin mä sanoin, että kenet sä haluat kantajiksi? Ja sitten äiti sanoi, mitä jos ne kuolee ennen kuin hän? Niin mä sanoin, että pannaan varakantajat ja sitten me naurettiin. Ja sitten mä kysyin, että kenet papit, mullahan on mun yhden veljen vaimo on kanssa pappi. Mä en ollut silloin valmistunut vielä papiksi. Martti oli pappi. Mä kysyin, että kenet sä haluat siunaa? No kaikki papit, jotka siihen mennessä on perheessä valmistunut. Ja meitä oli 3 pappia, jotka siunasi äidin sekä isän. Kaarlelan kirkossa. No niin, ehkä tämä riittää tästä osiosta, mutta nämä on tärkeitä myös, niin kuin, että uskalletaan puhua jo ennen eläkeikää. Uskalletaan valmistautua siihen, että aika jättää. Kuinka paljon me ollaan siunattu nuoria ihmisiä, jotka on lähtenyt ihan. Eli se on surutyöt. Kaikki se, mitä me tehdään näiden, vaikka nauretaan ja muuta, se on samalla surutyötä. Että tämä voi olla viimeinen päivä. No joo, mennään sitten kolmanteen teemaan, eli muiden sparraamiseen ja tukemiseen tähän aikaan työelämän jälkeen. Moni asia muuttuu aika radikaalistikin, kun jää eläkkeelle. Et yhtäkkiä on tosi paljon enemmän aikaa. Nyt en ole kokemusasiantuntija, mutta näin on ymmärtänyt. Ja rutiinit muuttuu ja enää ei identifioidukaan sen työnsä kautta. Ja parisuhde muuttuu, mutta sen niinku, arkisen parisuhteen ympärillä muuttuu. Niin mitä te niinku ajattelette tämmöisistä arkisten asioiden järjestelystä ja mikä on niinku teidän näkemys? No mä voisin tuohon ensiksi sanoa ihan niin arkiseen asiaan kuin kyllästyminen, että pitää koko ajan tehdä ruokaa, kun me esimerkiksi työelämässä, niin meillä oli sellainen sopimus, että kumpikin hoitaa oman ruokailun niin kuin arkipäivänä. Mm-hmm. Että se aamupala ja iltapala oli. Ja sitten kun Martti oli jäänyt eläkkeelle ja me tultiin sieltä Israelista ja tammikuussa ja mä sanoin, että mua kyllästyttää, että mä en viittis laittaa ja miettiä aina, niin me keksittiin semmoinen juttu, että me tehtiin, että me ollaan viikko vuorotellen talousvastaavia. Okei. Eli toinen suunnittelee ruoan, käy kaupassa ja tiskaa. Ja se meni aika hyvin. Martti käytti kyllä rasvaa ja kermaa aika paljon. Maistui hyvältä. Nyt se on muuttunut vähän sitten mulla on ollut käsi huonossa kunnossa, että Martti oikeastaan hoitaa tiskit ja mä hoidan ruuan ja kaupassa käyn. Siis sinä hoidat. Joo. Joo, ja sitten teen aamupalan. No iltapala tehdään ehkä yhdessä. Mutta mä teen sille aamupalan. Ja semmoinen yksi rutiini, mikä on tullut, niin aamupalan jälkeen niin pelataan semmoista korttipeliä kuin Satasta. Pelasin sitä jo lapsena sisarusten kanssa ja se on semmoinen, meillä on vihko ja sitten siinä seurataan, että kuinka monta peliä on voittanut ja näin ja sitten siinä jutellaan ja iltaisin sama. Ja kuunnellaan. Niin, se on myös tärkeää, että kello 9 radion ykköskanavalta tulee Muistojen Pulevardi. Erittäin hieno ohjelma. Loistava. Ennen Satasta me pelattiin Skippoa ja Unoa. Ne on myös meidän suositut pelit. Ja siinä mä oon suositellut aina pariskunnille, jotka sanoo, että heillä ei ole mitään yhteistä. Eli että pelatkaa. Ja kun oltiin väsyneitä monesti työelämässäkin ja on aikaa, niin se, että toisen kohtaaminen on, vaikka sä pelaat, sä katsot aina välillä silmiin. Se on pariskunnille, se on erittäin tärkeä tekijä, että ollaan semmoisessa kontaktissa, jossa kohdataan toisensa.
Ja sitten yhteiset harrastukset siinä mielessä, että nyt kun ikää tulee, niin, ja en ole koskaan ollut mikään urheilullinen henkilö, niin esimerkiksi se, että käydään yhdessä tuolla vesiveijarissa uimassa. Siinä on se virtuaalinen vesijumppa ja sen toteuttaminen yhdessä. Meillä on semmoiset vuosikortit ja yritetään viikossa jonkun kerran aina käydä. Se aina vähän riippuu aikatauluista, mutta se on tärkeää. Ja se on ehdoton, että meillä kunto säilyy. Tiedätte, että tämmöisiä matkoja, joita me tehdään, niin ei ihan huonolla kunnolla tehdä. Eli täytyy olla hyvässä kunnossa ja ollaan tehty muutenkin aikamoista remonttia oman terveyden kanssa. Me pidettiin ennen tärkeänä, että henkisestä ja hengellisestä hyvinvoinnista. Ja me herättiin noin 7 vuotta sitten, että fyysinen kunto on yhtä tärkeä. Ja siitä lähti me ollaan esimerkiksi laihuttu yli 100 kiloa yhteensä jossain vaiheessa. Mulla on vähän niin kuin semmoisessa amerikkalaisessa gospel-laulussa sometimes I'm up, sometimes I'm down. Eli joskus on ylhäällä ja alhaalla sen painon suhteen. Mutta tuo on silleen tärkeää, että ja ihan sitten nämä kaikki tuki- ja liikuntaleikkaukset, mitä mulla on ollut polven ja lonkan laitettu tekonivelet ja näin, niin sitten senkin takia niin kuin haluaa pitää kunnosta huolta. Sitten mä nostaisin yhden semmoisen asian, mikä on nämä yhteisissä harrastuksiin kuuluu myös tämä kulttuuri, taidenäyttelyt ja teatteri. Me tykätään käydä siellä ja sitten ihan semmoinen oma harrastus. Mä tykkään elokuvista. Mä oon käynyt jo penskana elokuvissa. Mä olin niin iso, että mä pääsin katsoa K-18 vampyyrielokuvia jo 13-vuotiaana, kun olin niin iso. Kukaan ei kysynyt mun ikääni. Mutta se elokuvat on mulle ollut silleen tärkeää. Tämä Kokkolan elokuvakerho Kinema on silleen niiden näytökset ja muutenkin elokuvajuhlat, kinojuhlat. Se on semmoinen viikonloppu, jossa täytyy istua koko ajan työväentalolla katsoa elokuvia. Yksi Pihlajan saha on meille erittäin merkittävä paikka ja työväentalo. Eli me harrastetaan, me aina mietitään oikein, että Kokkolassakin on paljon pappeja ja muita. Ei me kyllä nähdä muita oikein siellä, mutta me ollaan stand-up-koomikoita, me käydään kuuntelemassa. Me uskalletaan mennä ravintolaan tai baariin, ei meitä katsoa, ei se Jumala näe sitä pahaksi. Vaan ajattelee, että hyvät ihmiset käyttää kaikki hyödykseen, mitä ympärillä on. Meidän Jumala ei ole kauhean tiukkapipoinen. Niin vielä tuosta, että silloin kun tuli herätys siihen omaan terveyteen, niin mulle tuli semmoinen päämäärä, että mä haluan jäädä eläkkeelle terveenä ilman lääkkeitä. Mulla on yksi pieni pilleri. Se on aika konkreettinen tavoite. Se on, mutta sen kanssa on täytynyt tehdä, kun lapsesta asti on ollut lihava. Onhan mä vieläkin ylipainoinen, mutta tämmöistä. Eli ne on kans, niihin liittyy tähän koko elämän muutokseen, että sä ajattelet, että me halutaan eläkkeellä liikkua, mennä. Meidän täytyy tehdä sen eteen. Esimerkiksi miettiä näitä taloudellista, niin kuin me ollaan monille sanottu, että ruvetkaa säästämään jo silloin, kun te saatte täyttä palkkaa. Koska eläkettä varten. Eläkettä varten, koska meillä esimerkiksi on aika pienet eläkkeet. Ei yrittäjän eläkkeet ole kovin suuret. Martti jäi 50% eläkkeelle jo 61-vuotiaana. Ei me pärjätään ihan hyvin arkielämässä, mutta ei me tehdä kauhean isoja matkoja, niin siihen täytyy miettiä. Eli myös se taloudellinen ja miettiä kaupassa käyntiä, mitä me tarvitaan. Mä harrastan ompelemista. Sekin oli muuten, joka on yksi vihje tämmöinen, niin joka eläkkeelle on jäämässä. Mitä sä rupeat tekemään sen työn jälkeen? Martti kertoo matkailuoppaan
opiskelusta tai on matkailuopas Kokkolassa. Puhuuko hän Ei. Vielä kerta. Ei. Kerro vaan. No joo, Martti kirjoittelee, toinen näytelmä on nyt menossa, jota ne näyttelee esimerkiksi itsenäisyyspäivänä. Ja Martti on opiskellut 2 vuotta, kun sä kävit. Joo. Ja siellä on hänellä ihan uusi porukka siellä, ja johon mä en kuulu ollenkaan. Mä aloitin ompelemisen. Mä ompelen meille kaikki vaatteet. Eläkeläislahjaksi mä Martille ompelin semmoisen oikein värikkään softshell-kankaasta takin, että hänen ei tarvitse pitää enää mustia takkeja. Niin elämänsä. Eikä mustia vaatteita. Hänelle mä saan tehdä aivan, ja matkavaatteet, mähän teen aina nytkin. Mulla on Roomaan matkan varten on menossa vaatekerta. Onko sulla niinku ompelijataustaa vai? Ei mitään. No miten sä niinku... Mä käyn työväenopistossa 3 vuotta ompelemassa. Mä ostin saahumurin ja ompelukon. Mä suunnittelen itse kaikki vaatteet ja mä piirrän vaan näin ja sitten opettajan kanssa tehdään kaavat. Ja vanhoista lakanoista, vanhoista pöytäliinoista, verhoista. Näin se on. Ja mä teen jopa meille alushousuista lähtien. Eikä Eli oikeasti. me säästetään. Sehän se on aika aikaa vievää harrastus. On. Joo. Mutta että tämmöistä, niin kuin sä kysyit, se sun kysymys oli, että miten me... Niin kuin, mikä se niin kuin teidän näkemys ja miten te olette järjestellyt niitä teidän asioita? Joo, ja halutaan, niin näistä me myös puhutaan muille. Mutta tämä onkin niin kuin mielenkiintoista kuulla ihan näitä konkreettisia niin kuin esimerkkejä. Nythän ollaan ihan niin kuin käytännön asioiden äärellä. Joo, ja tietysti se, että rohkeus sitten mennä sitä Kokkolan matkailuopaskurssia, niin mistähän mä kuulin sen? Mä en muistakaan oikein, vai luinko lehdestä. Ja sinne mä vaan menin mukaan. Mä tuntenut niitä silleen niin hyvin ketään. Ja se porukka on silleen mukava. Niin kuin Leenalla siellä ompelussa on oma porukka. Mulla on täällä ja tehdään kaikkea niin kuin yhdessä suunnitellaan. Ja näin, että silleen semmoinen. Ja muutenkin niin vielä tässä historia noin yleisemminkin kiinnostaa mua ja tuo semmoista mukavaa perspektiiviä asioihin, niin mä oon käynyt jonkun sen vuoden arkeologiakurssilla, jota tämä museolehtori Lauri Skantsi pitää. Se on myös mukava porukka ja se on kiva tunnelma. Me ollaan alusta asti teologisessa Joni, meidän pääaineena oli molemmilla Suomen ja Skandinaavian kirkkohistoria. Me ollaan käyty vanhaa käsialakurssit ja me harrastetaan sukututkimusta ja keskiaikapäiviä ja muita, että nämä muodostuu. Eli meillä on semmoinen kiinteä yhteys myös ollut työn ulkopuolella. Ja se on yksi tärkeä niin kuin ihmisillä, että jos on oma työelämä täyttänyt elämän ja sitten jäädään eläkkeelle, eikä ole mitään yhteistä, kun ne omat työkaverit, se sosiaalinen kontakti on jäänyt pois. Eli sitäkin kannattaisi jo hyvissä ajoin lähteä miettimään, mitä me sitten voidaan tehdä. Joo, ja musta kuulostaa niin kuin siltä, että nyt kun mehän ollaan työelämässä ja tämä jotenkin tämä arki ja meidän rutiinit, nehän muodostuu niin kuin työelämän kautta ja mun lasten harrastusten kautta ja näin, niin kun jää eläkkeelle, niin sähän niin kuin omalla tavalla joudut tai saat rakentaa ne omat rutiinit ja luoda sen oman arjen, että kyllähän se vaatii niin kuin suunnittelua ja sehän ei ole vaan, että nyt joku, tiedätkö, tuo mulle tämän valmiin paketin, vaan ihan selvästikin tekin olette rakentanut ton oman arkenne, niin kuin miettineet niitä asioita. Että sekään ei varmaan, eihän se välttämättä hirveän helppoa ole. Ja sitten monet ajattelee sillä, että kun ne jää eläkkeelle, niin ne muuttaa lastensa perässä jonnekin Etelä-Suomeen ja muuta ja rupeaa hoitamaan. Me tehtiin päinvastoin. Me lähdettiin kauaksi pois lapsistamme. Anopin kanssa meillä oli todella hyvät ja lämpimät välit niin Anopin kanssa, mutta me aina puhuttiin, että meillä on todella hyvät välit, että semmoinen 500 kilometriä. Ja nyt me ajatellaan, meillä on 2 lasta ja niin meilläkin on. Ne on paljon Sokojalla joka kesä ja no ei nyt niin paljon talvella ja käydään. Mutta me ajatellaan aina näin, että me
Me ollaan kasvatettu lapsemme. Meidän Fiina on 38-vuotias, asuu tällä hetkellä Pärnussa. On Martinin puukkotehtaan mestari puukontekijä ja kouluttaa Pärnussa, kun se tehas muutti sinne. Niin heillä on oma elämä. Meillä on oma elämä. Me kuunnellaan heitä, me otetaan osaa, mutta me iltaisinkin monesti sanotaan, jos tulee mieleen, että nyt ei puhuta yhtään mitään lapsista ja ne eläköön ja hoitakoon asiansa. Ja meistä se ei ole kumminkaan kovuutta, vaan se on sitä viisautta, että me ei omaa päätämme. Onhan heillä vaikka mitä ongelmia. Eikä me voida antaa kauheasti ohjeita eikä neuvoja, että miten teidän pitäisi elää tai muuta. Heidän täytyy tehdä ratkaisut, niin mekin ollaan tehty. Mutta ehkä me ollaan oltu toivottavasti esimerkkeinä. Niin joo, eikä me voida elää heidän elämäänsä. Meidän täytyy elää, että me saadaan elää omaa elämää. Kyllä. Mutta se, että me ollaan läsnä ja silloin kun heidän kanssa, meillä on sellaiset rajat, että meillä ei saa soittaa 10 jälkeen illalla. Ihan niin kuin tehty ja mäkin sanon varsinkin meidän Juholle monesti, että ei sun tarvitse kertoa meille kaikkia. No, mutta kun hän haluaa, mutta kun mä en halua kuunnella. Niin siinä onkin sitten niinku kompromissia. Mutta tiedättekö, että mun äiti sanoi ihan samalla lailla, kun mä olin myös semmoinen, että mä kerroin kauheimmat jutut, mitä mä olin tehnyt ja missä mä olin ollut. Ja äiti sanoi aina ihan samalla lailla, että ei sun tarvitse kertoa kaikkea. Mun on pakko kysyä nyt vielä tähän liittyen, että se on tähän parisuhteeseen liittyen, että mitä sitten kun on sitä aikaa ja ollaan paljon yhdessä ja mitä sitten kun ärsyttää, mitä sitten tehdään? Sitten niin kuin tuossa oli aikaisemmin jo puhetta, niin mennään toiseen huoneeseen. Tai lähdetään ulos. Kirjasto on hyvä paikka. Joo. Joo. Tai sitten meillä on ollut aina se, että niin kuin mäkin olen aina sanonut, kun mä luennoimaan tai muuta esitellyt itseni, että mä oon Leena Harjunpää, ja mä oon rakastanut miestäni 42 vuotta, mutta välillä se on niin ärsyttävä, se on niin pönttö. Ja tämä on kauhean tärkeää, että me voidaan sanoa toiselle, että sä ärsytät mua. Koska viha ja rakkaus lähtee samasta, jos sä tukahdutat sen, että sä oot ärsyntynyt ja nähdäänhän me toisistamme. Että nyt on, joo sano vaan nyt mitä sä ajattelet. Sitten se helpottaa. Ja tämäkin syntyy mulla ainakin sieltä kokemuksesta, kun mä oon niin paljon kuunnellut riiteleviä pariskuntia, että kun olisi vähän puhallettu suoraan. Eli vihan ilmaiseminen on meidän tunteista yksi kauhean tärkeä asia. Ja sitten taas toisaalta niin kuin sekin, että ei nämä ärsytykset on meillä ainakin niin aika lyhytaikaisia. Joo, älkää antako auringon laskea vihanne yli, sanoo pyhä sanakin. Joo, eli siinä on sitten silleen, että mä oon vähän samanlainen kuin meidän ukko oli, että isäukko, että se on semmoinen karjalainen, joka suuttui kyllä aika nopeasti, niin kuin meni 0–100 muutamassa sekunnista, se leppyi niin kuin yhtä nopeasti 0–100. Sitten oli semmoinen jännä, mutta mulla on vähän samoja piirteitä. Meillä on todella hyvä huumori. Ja vaikka me riideltäisiin ihan vakavastakin asiasta, niin toinen heittää jonkun, niin toinen lähtee kauhean nopeasti siihen mukaan. Ja sehän on yksi parisuhteen semmoinen suuri apuväline selvitä. Et monesti kun kuuntelin pariskuntaa ja ne riiteli tai oli näin, niin mä huomasin, että niillähän on siellä taustalla huumoria. Niin mun työväline oli se, että mä rupesin kaivamaan sitä heidän välistä huumoria ja käyttäkää, tässä teillä on apuväline. Kyllä. Ja onhan meillä huumorin tajuttomia ihmisiä aika paljon. Ja sitten keskustelu. Että meillä on, ja sitten meillä on Martin kanssa vielä ollut semmoinen parisuhteen hoitokeino 40 vuotta. Me tehdään joka vuosi meidän parisuhteen toimintakertomus. Oikeasti? Oikeasti. Ja sitten me tehdään toimintasuunnitelma. Tästä voisi tehdä sitten oman jakson tästä aiheesta. Joo, kyllä. Että silloin kun lapset oli pieniä, niin se oli semmoista, että mentiin esimerkiksi, kun
se Pyhtää, missä asuttiin, niin oli siinä lähellä Helsinkiä, vain 100 kilometriä. Niin saatiin joltain kaverilta niin asuntolainakset ja oltiin viikonloppu ja isovanhemmat oli lapsenlikkana ja sitten joko silleen, että oltiin viikonloppu sängyssä tai sitten viikonloppu riideltiin, että vähän tilanteesta riippuen. niin, että se toteutui silloin niin ja näissä yhteydessä sitten tehtiin sitä suunnitelmaa. Kyllä se on niin kuin silleen, että toi on ollut meille semmoinen tärkeä, että ehkä just matkoilla, jossa ollaan pois niin kuin siitä arjesta, niin on hyvä katsella arkea. Että minkälaista se on ollut ja mitä haluaisin. Se oli varmaan se. Haluatteko te vielä kuulla sen, mikä se toimintakertomuksen struktuuri on? No pakkohan sun on nyt kertoa se. Se on hyvin yksinkertainen. Sä laitat paperille miinusmerkin ja plussamerkin ja sä kirjoitat siihen ensinnä kumpikin yksityisesti rauhassa, mitä hyvää tässä vuodessa on ollut mun mielestä meidän parisuhteessa. Toiselle puolelle, mistä mä en ole tykännyt, mikä on mua harmittanut ja näin. Ja sitten käydään läpi ne. Molemmat kirjoittaa ensin omalla joo. Ja sitten laitetaan toimintasuunnitelma, mitä pitäisi tehdä. Että saadaan säilytettyä ne plussapuolet ja mitä sieltä voidaan poistaa. Mä oon palikkakoulutuksen saanut ja ollaan koulutettu paljon ja viety paljon parisuhdeiltoja, koulutuksia, leirejä ja muuta. Niin tämä on ollut meidän aina semmoinen lahja pariskunnille. Ja sitten meiltä on aina kysytty, että onko siellä miinusmerkkisessä listassa ollut niinkö samat asiat. Sitä koko elämän on määrätyt asiat ollut siellä, mutta se on niin hyvä, kun sitä saa tuulettaa sitten kerran vuodessa oikein kuunnella, että kyllä ne vähän himmenee sieltä. Tai sitten huomaa, että semmoinen esimerkki, joka on, että Martti sanoi joskus, että hänestä tuntuu hyvälle, kun mä pyyhkäsen häntä näin ohi mennessä. En mä ollut ikään huomannut, että mä teen sitä. Mutta sen jälkeen mä oon tehnyt sitä tarkoituksella. Eli se palvelee niin kuin molempia puolia. Ja sitten se toimintasuunnitelma, että yritetään miettiä, että mitä me voitaisiin tälle tehdä. Jos on joku miinusmerkkinen asia. Ja plussamerkkinenkin. Niin, miten sitä voi vahvistaa. Joo, kyllä. Teiltä voi myös tai te voitte myös olla avuksi muille, niin kuin ollaan tässä puhuttu, niin miten teidän kanssa vois työskennellä ja miten te autatte muita? Me ei oteta asiakkaita vastaan. Okay. Se on, vielä tulee pyyntöjä ja muuta, mutta se on ihan, ja mä ainakin huomaan, että ne menee niin syvälle. Ei ole enää puolustusmekanismia, että se hauraus vanhetessa ja se asioiden vastaanotto ei ole semmoista suojakeinoa ja muutenkin. Että se on, että me pidetään konsultaatioita. Kyllä. Joo. Työyhteisöille tai jos on joku ryhmä tai me käydään aika paljon erilaisissa yhdistyksissä puhumassa ja muuta. Ja sitten yksi semmoinen ihan selkeä asia, että me ei tällä saralla tehdä kauheasti vapaaehtoistyötä. Me saataisiin hypätä ihan kielivyön alla joka paikassa. Mä aina sanon ihmisille, kun ottaa yhteyttä että jo aikaisemmin, että mä oon maksullinen nainen. Ja sitten tietysti tästä niin kuin eläkkeen näkökulmasta, niin me ollaan silleen tehty, että kun ollaan nyt eläkkeelle siirryttäessä ja eläkkeellä, niin sillä tavoin kokemusasiantuntijoita niin eri yhteisöille tarjottu tätä tämmöistä muutaman kerran konsultaatiota siitä, että mitä se on merkinnyt, mitä se voisi merkitä, miten siihen voisi valmistautua ja miten sitä voisi suunnitella omalla kohdallaan. Mä oon pitänyt rajoja jo silloin työssä ollessa, kun ystävät rupes kysymään parisuhteeseen, että mitäskö meillä on tämmöistä. Niin mä sanon, että tilatkaa aika. Joo.
Mutta se on ihan hyvä lähteä heti sille linjalle, että koska... Joo. Ja nyt harrastuspiireissä, niin kyllä mä joudun joskus aika ikävästikin sanoa, kun ihmiset... Mä käytän semmoista ehkä vähän rumaa sanaa, mutta että ne rupeaa kuppaamaan. Tiedättekö, mitä se tarkoittaa? Että ne rupeaa kertomaan. Niin mä sanon, että joo, että mä en ole täällä ammatti-ihmisenä, että mä harrastan tätä. Että nämä on toisaalta julmia ja kovia ja sitten sit kun sä oot pappina vielä, että lähdet sä tekemään sieluhoitoa tai jotain muuta, niin nämä on tosi vaikeita asioita, jonka kanssa me joudutaan kamppailla myös. Niin, että tästä niin kuin yksi semmoinen esimerkki oli yhdellä pullonpalautusautomaatilla, minne vein kannoin 3 muovikassia täynnä limsapulloja, niin eräs ihminen sanoi, että etkö sä vois antaa mulle yhtä pussia, kun etkö sä pappi oo, että hän on niin pieni eläke, että en mä tiedä kuinka paljon se auttoi sitten, varmaan 2 euroa sai siitä tästä pussista, mutta toisaalta se, että kun mä yritin sanoa, että mä oon niin kuin eläkeläinen, että mä oon enää työelämässä. Mutta tämä on juuri se identiteetti ja se työrooli, josta ihmiset, me ollaan keksitty siihen, mistä me tänään me puhutaan Lohtajalla, että me olemme oman työroolimme vankeina. Musta se oli aika hyvä löytö. Eli me itse laitetaan itsemme, niin kuin vangitaan, mutta muut laittaa meidän myös sen työroolin vankilaan. Kyllä. Kun te olette aina ja muuta. Miten teihin saa sitten yhteyden, jos haluaa esimerkiksi tilata yritys tai joku yhdistys tai joku teidät paikalle pitämään tämmöistä konsultaatiota, niin miten teihin otetaan yhteyttä? Meillä on firma nimeltä Lapideus ja mun puhelinnumero Leena Harjunpään löytää ihan varmasti puhelimella. Okei. Sitten jos näkee minut kaupungilla, niin mä sanon, että ota Leena yhteen. Leena hoitaa. Me voitaisiin vaikka Leena laittaa sun puhelinnumero ihan tähän podcastin kuvaukseenkin, että jos haluaa sitten ottaa yhteyttä, niin se löytyy sieltä. Joo. Mutta todella vaan niin kuin yhteisöjen, että se pitää erottaa. Kyllä. Että Kyllä. Mä en tee yksityisesti, että monenlaista yhteydenottajaa on. Että se rajataan siihen. Kyllä. Joo. Haluttaisiin vielä tähän loppuun kuulla teidän voisitteko antaa 3 vinkkiä onnelliseen eläke-elämään? Valmistaudu. Hyvä kunto. Ja sitten luovu ylimääräisestä tarpeettomasta tavarasta. Mahtavaa. Kiitos. Kiitoksia teille. Ihan Kiitoksia. mahtavaa, että Oli pääsit. mielenkiintoista saada puhua tärkeistä asioista. Ja tämähän ei tarkoita kumminkin sitä, mitä me ollaan tässä puhuttu, että meidän elämä olisi yhtä juhlaa, vaan ne on vaatinut tosi paljon. Kipeitä asioita luopumiseen, uudelleen suunnitteluun ja järjestäytymiseen. Mutta tällä hetkellä me ajatellaan näin, että voidaan herätä joka aamu virren sanoilla, joka aamu on armo uus, miksi huolta siis kantaa. Siihen aika hyvä lopettaa. Kiitos, tack. Kiitos. Den här podcasten produceras för Heim, föreningen De Gamlas Hem i Gamla Karleby stad. Föreningens målsättning är att skapa hemkänsla, samhörighet och gemenskap bland äldre i Karlebyregionen. Alltså sätta guldkant på de äldres vardag. Heim erbjuder bland annat lägenheter vid Parco Plaza samt olika tjänster och evenemang för seniorer. Vill du veta mer om Heims verksamhet eller hur du kan bli medlem, gå då in på www.heim.fi.